Moi! Mä oon Jussi Väätäinen, kotoisin täältä Rukalta, Kuusamosta ja toimin Koillis-Sanomissa kuvaajana. Mun ykkösharrastus on ehdottomasti lumilautailu ja sen takia mä ehkä myös asun täällä Rukan juurella, koska kyllähän näissä maisemissa kelpaa vapaa-aikaansa viettää. Lähdin 17-vuotiaana niin sanotusti maailmalle opiskelemaan media-alaa. Valmistuin media-assistentiksi Jyväskylän ammattiopistosta 2005 ja sen jälkeen sitten armeijaan ja sitten olikin aika lailla hyppy sinne syvään päähän suoraan työelämään. Sain pestin Alppia freestyle-maajoukkueiden tiedottajana. Se oli äitiysloman sijaisuus ja piti kestää noin 9 kuukautta, mutta vierähtikin sitten melkein 10 vuotta niissä hommissa, että tuli paljon nähtyä maailmaa, puhuttua kieliä, oltaan tekemisissä erilaista kulttuurista olevien ihmisten kanssa ja kyllähän toi urheilumaailma on semmoinen, joka on aina itseä viehättänyt, niin siellä oli kyllä kiva olla hommissa. Olen asunut aika lailla melkein ympäri Suomea monessa paikassa ja 2016 sitten palasin tänne Kuusamoon, mistä olen alun perin kotoisin ja työt toi tänne ja siitä sitten jonkun vuoden jälkeen vaihoin tuonne Kaleva Medialle hommiin Ouluun, kun Kaleva Media-brändi oli silloin synnytetty ja siellä aukesi mielenkiintoinen työpaikka, jota hain ja sitten sattui se saamaan. Ja tuossa oli ehkä semmoinen aika malliesimerkki, miten mun työura on mennyt, että vaikka olisi mielenkiintoinen työ ja oot mielenkiintoisessa ympäristössä teet töitä, mutta ne uudet haasteet aina on kiinnostaneet ja kun tulee semmoinen mahdollisuus päästä käynnistämään jotain uutta brändiä Pohjois-Suomessa, jonka tausta on yli 120 vuotta siinä vaiheessa, niin olihan se mieletön mahdollisuus ja edelleen tosi kiitollinen siitä, että pääsi sitä työtä silloin tekemään. Se, että miten päätyin tähän nykyiseen työhön sitten Oulusta tänne Kuusamoon, niin siinä taustallahan on korona. Eli kun korona iski ja siirryttiin etätöihin, niin semmoisen puolen vuoden jälkeen me saatiin sitten lupa, että etätyöt jatkuu myös tulevaisuudessa jossain määrin. Ja mä muutin sitten Kuusamoon ja alkoin pyöriä jonkun verran tuolla Koillis-Sanomien konttorilla, joka on osa Kaleva Mediaa. Ja sieltä sitten sen aikainen valokuvaaja lopetti työnsä ja mä sitten otin päätoimittajaa hihasta kiinni ja kysyin, että tässä voisi olla semmoinen työ, josta mä olisin kiinnostunut, että mä oon katsonut valokuvaajan duunia tässä ja se on tosi mielenkiintoista ja mulle ehkä tekisi mieli vähän semmoisia uusia haasteita ja kokeilla, että olisiko tässä journalismissa jotain semmoista, mikä olisi se mun juttu. Ja sinne mä lähdin aika lailla suoraan syvään päähän hypättiin ja on tykännyt tosi paljon. Tää on nyt 3. talvi, kun teen tätä kuvaajan työtä. Virallinen titteli taitaa olla visuaalinen journalisti, eli kuvaushommien lisäksi teen vaikka videoita, grafiikkaa tai välillä kirjoittelen kolumnia tai ihan uutisia, että myöskin se kirjoittaminen on itselle ollut aina tosi tärkeää tuon kuvaamisen lisäksi, niin on tosi fiiliksissä, että sitä pääsee myös tekemään tässä työssä. Tämä Kuusamo on erinomainen paikka asua siinä mielessä, että työn ja vapaa-ajan ero on täällä itse asiassa aika huomattava. Että varsinkin kun käyn töissä tuossa Kuusamossa, asun täällä Rukalla, välimatkaan 25 kilsaa, niin sen työmatkan aikana kyllä monesti työhuolet unohtuu. Ja kun pääsee tähän lumiseen maisemaan ja missä tuntureita ja vaaroja on ympärillä, niin eipä sitä hirveänä tuolla kotona sisällä jaksa olla. Että silloin lähdetään ulos ja nauttimaan ulkoilmasta ja kavereiden seurasta ja tietenkin tuosta laskemisesta, että se on kyllä loistava semmoinen tasapainottaja ton työarjen kanssa, että varsinkin mun työ on tosi sosiaalista. Mä näen tosi paljon uusia ihmisiä, toki välillä vähän vanhojakin ihmisiä työssäni ja se sosiaalinen tavallaan kuorma pitää jollain päästä purkaa ja mä oon itse huomannut se, että kun menee tonne tykkypuitten keskelle laskemaan tai lumikenkäilemään tai heittää splitboardia alle ja lähtee pallottaa vaikka valtavaaraa, niin se on kyllä parasta terapiaa mulle. Ja sitä oikeastaan niin kuin sanon kaikille muillekin, varsinkin jotka työuran alussa on, että silloin alkuvaiheessa homma monesti tuntuu niin mielekkäältä, että sinne tekisi mieli antaa niin kuin joka ikisen tunnin, mikä vuorokaudesta löytyy, mutta se ei ole ehkä se mun vinkki, vaan enemmänkin on se, että työt tehdään työajalla ja sitten vapaa-ajalla nautitaan niistä jutuista, mistä saa niitä kiksejä, niin se varmasti tasapainottaa sitä arkea tosi paljon ja kun sitten mennään töihin, niin on innoissaan siitä hommasta ja jaksaa taas sitten sielläkin paremmin, kun on vapaa-ajalla käynyt vähän urheileen tai harrastaa liikuntaa ja ulkoilemassa. Ehkä tärkein vinkki kuitenkin kaikille se, että nauttikaa elämästä. Työ on hyvin pieni osa sitä kokonaiselämää. Että jokainen löytää sen oman tasapainon, että miten tehdä töitä ja miten levätä ne ja viettää vapaa-aikaa mieluisten asioiden kanssa, niin mä luulen, että kaikilla olisi aika paljon kivempaa. Mutta ei mitään, tsemppiä.